käsittelyyn. Omia laitteluvetoa varten Team Fiskarat ja Simon Viikman. Dennis Eklundia, että mistä oli, niin Dennis vaan meni malliin harjoittelemaan ja hän tulee suoraan kilpaan. En ole ihan varma, mutta vilkuttiko hän kesken kaiken tuolla? Ehkä siitä lippuviiman takaa siellä Vajamäen. Ja siinä sitten... Mulla se teksti, että on vähän jäänyt. Ja siellä kyllä. Noita auton ääniä, että tuolta toi fanipinta, niin ei kuulu mitä ne huutelee. Ollaan ihan tyytyväisiä. Sieltä tulee peukkua Ristaselta. Kivaa on selkeästi.